Talvi kohta tulee tandemitemppuja. Tää tuomat piti sitä jaloista, mä pidin sitä käsistä kiinni. Me ollaan Johanna Tukiainen. Nyt on kuva metsästäjä! Sieltä tulee vettä päälle! Mä oon viilennystä mullekin, ettei käy liian kuumaks tää tauo! Juman kekka, pojat! Lämmittelykierroksella. Hieno suoritus on myymit. Oudon näköiset tyypit ja nätisti surffaa läpi. Hyvä! Onks paljon hyviä temppuja varastos? On! Kohta tulee tandemitemppuja. Tandemi vai? Juu. Hyvä. Mitkä teidän nimet on? Riikka ja Laura. Onne vaan. Kiitos. Mikä temppu sulla on varastos? Talviturkiheitto. Se on oikein. Riikka, mennään! Salametsästäjä on ja sinne krokotiili piiloutuu veden alle, jottei salametsästäjä saa kiinni. Hyvä, krokotiili on pelastettu! Hirveän näyttänyt helpolta koko päivän, miten käy nyt ja edelleen näyttää niin helpolta. Liikenteessä vai ties ketä nämä ammutaan kohteet on jäänyt kotiin, kun on niin lämpäkkäillä, ei nyt itse tukelmaakaan vielä. Hyvä pojat, hienosti tutkattu. Ei oo vissiin kyllä teillä. Onks sulla ylimääräiset kellokkeet mukana vai? Ei oo. Ne on aidot. Mikä teidän tiimin nimi on? Me ollaan Johanna Tukiainen ja Ilkka Kanerva. Pereitä täältä tulee. Pysyykö tassut? Helena luuli tuonne erikoisasuun, sä otti itse alastin mä. Ei oma. Vaihtaa painoa! Onko painava talviturkki? Oh. Parempi pysyä kuivana vaan. Nyljin karhun! Tuo on repus. Näetkö mitä vedettiin? Nää tuomat piti sitä jaloista, mä pidin sitä käsistä kiinni. Ai siis se on tälleen tuossa. Niin, ne väliin. Hyvä tämmöks pikkukaveri on heitellä tuossa. Playboy norset jalat. Tyylikäs toi käsi, et näytsi tohon suuntaan ja mehän. Varallua muu. Ja sit sinne mentiin. No. Se oli niin kirjaimellisesti talviturkiheitto. Tuliko vähän painavaksi talviturkki? Vähän tuli joo, mutta nyt on hyvä mennä kesää kohti. Se on niinku karvat pois kesäksi. Nimenomaan.